No niin, morjesta taas kaikille, eli Samko täällä, ja nyt pelataan tällaista peliä kuin Ibrahimovic. Okei, toi oli hirveä Ibrahimovic. Okei, mä lopetan noitten paskujen läppiäkaan. Okei, mä en kuitenkaan pysty lopettamaan niitä. Niin, eli tää on tällainen japanilainen indie horror game, missä pelataan sellaisella tytöllä nimeltään Ibe, jonka oikee, tai siis niinku sanotaan silleen Ibe. Kai, mutta tota, oli oikeastaan aika pitkä aika sitten, kun mä ajattelin kuvata tätä, tää vaikuttaa näkemääni perusteella aika hyvältä peliltä, mutta en oo koskaan päässyt, koska aina ollut jotain kuvausongelmia. Nytkin tää välkkyy vähän, mutta äsken kun mä yritin kuvata sitä, mä katsoin sitten sen mediatiedoston, että miltä siellä näytti, siis Windows Media Playerissa, niin siellä se ei ainakaan välkkynyt yhtään, ja jos se nyt välkkyy tän videon kuvauksen aikana, niin siis kun mä oon tehnyt tän videon, ja että se välkkyy silleen häiritsevän mustana koko ajan, niin sit mä revin mun hiukset mun päästä ja syö tänne koiralle, koska mä en tiedä sitten, että miten mä saan tän ongelman korjattua, koska se on aika niinku epäkatsottavaa, jos se välkkyy samalla tavalla kuin... mutta joo! Ja aloitetaan peli ja luetaan tää dialogi vaikka tässä. In the early afternoon, under a gray sky, Ib and her parents were on their way to an art gallery. Did you remember everything, Ib? Oh, do you have your handkerchief? Mikä on handkerchief? You know, the one you got for your birthday. Eli joku synttärilahja. Keep it safe in your pocket, okay? Don't lose it. Eli siis me ollaan vanhempien kanssa taidegalleriassa. Ja... okei, sairastuttavaa, kun tää välkkyy tälleen randomisti, mutta sen ei pitäisi oikeasti näkyä videossa. Mä toivon ainakin, ettei se näy. No, me ollaan täällä. Tämä on sinun ensimmäinen kertasi taidegalleriassa, eikös vain Ib? Ja pitäisikö mun sanoa Ib, vai... mä sanon nyt vaan Ib, koska se on helpompi sanoa. Olemme täällä tänään exhibitionilla sellaisen artisti kuin Name Guertena, eli joku sen niminen äijä on tehnyt nämä taideteokset, ja... heillä ei vain ole maalauksia, vaan myös patsaita ja kaikenlaista muuta paskaa. Joten en epäilisi, että sinä et tulisi nauttimaan tästä, Ib. Ok, saadaanko me lähteä? Pitäisikö meidän mennä tonne vastaanotolle? Tai mä... receptionist, mä en muista mikä se oli, enkä mä myöskään muista pamphlets. Eli... englanti sana osaaminen menee hyvin. Ja me ei saada vieläkään liikkua. Haluatko mennä eteenpäin? Kyllä! Ja onko oikeasti, Ib? No, mene sitten. Mutta ole vain hiljaa täällä galleriassa, okei? Okay. Älä tee mitään ääntä. Eli tää on vähän niinku joku kirjasto, että ei saa pitää melua. No ei sillä ole mitään väliä, onko nää ne handkerchiefit, eikö siis... nää on pamphlets, niin ne kai sanotaan. Escape, X, check, inventory, shift, K, return to title. Eli jos tulee joku paniikkikohtaus, niin painetaan shiftiä. Lace handkerchief, a treasured white handkerchief from mother. Ok. Mitäs tää on? It's nice and bright outside. Me katsotaan ulos. Siellä on kyllä aika pimeätä nyt, mä kuvataan johonkin seiskan aikoihin illalla, niin... no okei. En vitsi näissä piisastella, mutta... toi ei halus ottaa tauon, selvä pyy. Ja... mennään vaan alkuun tutkimaan tätä galleriaa, ja... jostain syystä tää näppäimistö toimii oudosti. Ehkä peliniekkuja, joo en tiedä. Nice and bright outside. Sinä saat tuijottaa minun persettäni nyt. Miltä se näytti? Rrmm. Sekin pedofiili! Kick in the nuts! Okei, okay, mä lopetan. Eikö ole mitään sanomista? No? Kysymysmerkki Towers. You don't know this word. Tosiaan muuten tässä pelissä on pari tämmöstä juttua, jossa on niinku kysymysmerkkejä jonkun sanan tilalla, että me ei tiedetä niitä sanoja vielä. Minun mielestäni, mitä Guertena sanoo tässä on, että the individual lies in one expressions. Which is why these figures don't have heads, see? Eli... joo. Minun mielestäni se on vain pelottavaa. Aha. No, ajatellaan, että ne menettää päänsä. Mutta ne myös menettää niitten... person... eikö siis henkilölle... no ei vittu ihan sama. En edes puhuta tota! Menettää niitten luonteen tai silleen... jännästi. Mulla ei nyt mene mitään englantin sanojen kanssa. Joten pitäisi ihan vaan pysyä puhumalla suomea. Nyt mä puhun taas jotain muomia.
You don't know this word. Selvä. Mikäs suuri maalaus tämä on? Me ei tiedetä tuotakaan sanaa ja... Häh? Nyt tää peli ihan oikeesti välkky. Musiikki katoaa. Tämähän alkaa vähän... mennä oudoksi. Enlightenment. Your dark figure. Okei. Okay. Pieni päffänen kitta tosiaan. Ja mikäs tää on? Tää vaikuttaa aika pelottavalta. You don't know this word. Mä en halukkaan tietää, jos on joku tommonen alieni. Taste cleansing tree. Nää on kyllä oikeesti ihme maalauksia. Niissä on mitään... No ei maalauksissa yleensä käy paljon järkeä, mutta... Mitä tos luki? Century's End. Ok. Tää vaikuttaa aika pelottavalta maalaukselta. Lady in Red. Tuota noin. Mehän oltiin täällä jo. Muuttuks tää? Häh? No. Miksi tää ei pysty menemään? Häh? The windows all fogged up. Ja sitä näppäimistä toimii ihmeen oudosti mun mielestä. Mä vaan... Mä en vaan selitä mun omia, mutta musta tuntuu, että täällä alkaa tapahtumaan sellaisia aika jänniä asioita. Mä en halua tiedä, että missä mikäkin kävelee, mutta no one's around. Ja taas joku sanoja, tai aika monia sanoja, joita me ei tiedetä. Ja siis vaan katsoa nää kaikkia. A well meaning. Joku ihmeä hirviö siellä kävelee. Beach, onpas paskamaalaus, paska. Tää on hieno. Se on lasinen possu tai koira. Yes. Jotain smartisseja. Joo, mulla on hienot tulkinnat maalauksista. Ei ne varmaan oikeesti mitään smartisseja ollutkaan, mutta... Jos nää nuolinnäpäimet ei ala toimimaan paremmin, niin... Mä tuun ehkä olemaan pulassa, jos mun pitää liikkua tarkasti. Hei! Täällä piti olla hiljaa! Saatana! The coughing man. Mun mielestä on näyttää pojalta. No, ok, sitten man. Ihan sama. Täällä on tämmönen pienoinen ruusunen. Ja mä oon takas tässä taas. I want to get out from here! Pääsinkö vielä pois? Joo, mä ei päästä kyllä pois. Mä kyllä tiesin sen, hohoho. Hetkinen! Ollaanko vielä puhuttu tälle maalaukselle? Sillä ei voi puhua. Joo, puhua maalauksilla, mutta se siis niinku painaa spacea niitä. Oi, mikä tuo oli? Joku... Random mies! Toi tuli kyllä aika yllätyksenä. Täällä piti olla hiljaa. Someone was banging on this. Kun me uudestaan puhutaan näille maalauksille, niin ne alkaa näköjään käyttäytyä vähän eri tavalla. Häh? Mitä tää on? Blue liquid. Come, Ib. Biemok. No en... Hetkinen. Tuolla on joku saatana täällä päin. Tuossa maalauksessa se näyttää aika pelottavalta. Mä en kyllä tuu tonne päin nyt enää. Haluan mennä kotiin! Aina me ei päästä pois täältä. Meidän pitää siis mennä varmaan tänne päin johonkin kohtaan. Toisella puolella. Ja täällä kyllä... Mä tiesin sen! Mä niin tiesin sen, että joku näistä maalauksista alkaa vinkumaan. Sinäkin siellä hiljaa! Okei, mun ei ehkä pitäisi huutaa. Muuten naapurit tulee valittamaan. Mutta en sitä oikein voi estääkään. Come, Ib. Jos tää muuttuu tämmöseks hirveeks ympäri-ämpäri kävelemisen... Mitä sinä äsken teit? Aja! Tuo on tommonen hedelmämaalaus. Joku banaani tai... Mikä helvetti toi onkaan ja... Sitten tämmönen appelsiini ja... Aha! Se appelsiini yhtäkkiä putoo siitä. Ihan normi. No... Ei mut siis jos tää menee tämmöseks hirveeks... ympäri-ämpäri kävelemiseksi, eikä se johda mihinkään. Ja mä varmaan leikkaan siihen kohtaa, kunnes se johtaa oikeasti johonkin, ja... Sitten mä niinku...
kerron vaikka, että mitä me tehtiin sen eteen, että asioita alkaisi tapahtua. Täällä ei ainakaan tapahdu vielä mitään. Tämä on aika pelottavan näköinen kala. Mä en ole koskaan pitänyt semmosista vedenalaisista. Veden allahan on vaikka mitä juttuja. Et tota... Esimerkiksi just niitä... Mitä hittoa ne onkaan? Ne myrkylliset kalat, mitä siellä on. Tai siis, on tosi monia myrkyllisiä kaloja, mutta... Mä niinku... No en mä edes haluaisi pelkää niitä, mutta ne on häiritseviä. Se on juuri se oikea sana. You don't know this word. Okei, eli... Mä en tiedä, oliks tää teksti täällä aiemmin. Mutta tässä lukee, come down below, Ib. I'll show you someplace secret. Aika... creepyä. Ja mikäköhän on down below? Mä oon niinku... eksaminoinut tai... painu spacea vai mitä nyt haluattekaan. Hetkinen. Down below? Mä vihaan noit kaloja. Pitäis me oikeesti mennä tänne? Mitäköhän tässä tapahtuu nyt? Okei, kivaa musiikkia. Minkään suuntaan meidän pitää mennä? Ylöspäin! Ja me päästään pois täältä. No hyvä, sitten me voidaan vaikka juosta ympäriinsä täällä. Kuinka paljon me halutaan, koska me kuitenkin päästään pois. Come, come. Come. Pitäisikö tuolla olla pelottavaa vai jotain? There's a rose sitting in a ways. Take the rose. Yes. Meillä on punainen ruusu. Aika häiritsevä ääni tuolla, kun sitä työntää. Mikä toi on? Voitais ottaa tää avain. Obtain the blue key ja... Jaha, tää näyttää meidän käsiltä The Ring -lapselta. Mutta vähän niinku lapsellisemman näköinen. Hei, tää pöytähän siirtyy ihan mukavasti. Don't place... tai place taako? Aha! Eli siis... tolla tavalla voi palauttaa helttiä ja toi... meillä on näköjään niinku... Jaa, siis meillä on 5 helttiä näköjään tai elämää. Mitäs lukee? Thief. Minä en ole varas! Naiselle kuuluu antaa ruusuja! Senkin öykkäri! Ja me ei päästä pois! No! Fuck this world! Okei, okay, mitäköhän tää on? The question mark, question mark, question mark, fish! You don't know this word. Aika pelottava kala. Ja tää me voidaan sitä näköjään seivata. Ja... tota naamaa ei kyllä ennen näkynyt tossa, mutta... sininen avain meillä tosiaan on ja... mitäkö meidän pitää tehdä täällä? Beware of the edges. Minkä takia meidän niin pitäisi tehdä? Painting of ladybug. Bee. Butterfly. Spider. Tämä on ihan jees. Ja tämä on ihan jees, mutta tämä... ja tämä, joo mä painoin vähän niistä tutin, mutta... hämähäkit ja ampiaiset, painukaa helvettiin. Mä vihaan niitä molempia. Myönteisiä. Prologue. No, painan oikein. Chapter 2. Chapter... last chapter. Okei. Okay. Ja me ei näköjään päästä tästä yli. Mieskö meidän löytää joku esine, jonka avulla päästä se yli. Tuota noin. Vaikuttaa suhteellisen hämärältä paikalta. Tässä on joku hyönteinen, joka kävelee. Ja me ei voida astua sen päälle, se aina väistää oikealla hetkellä. Ei, no tapettiinko me se? Mitä vittua? No, ei sitten. Beware of the edges. Ai voi vi! Si. Okei, okay, toi... toi tuli... aikamoisena yllätyksenä. Yrittää tarttua meitä perseestä tai tisseestä. Ja toi onnistu tarttua meitä tisseestä. Se on pedofiili, paru helvetti! Täällä näköjään murkku. Mulkku. Mä sanon aina mulkku pienenä. No en oikeesti. Mutta yksi kaveri sanoi. Me voitais oikeastaan seivata tähän ja... koska tota, tää vaikuttaisi olevan aikamoinen cliffhangeri-systeemi ja... jos haluatte lisää tätä, niin kommentoikaa ja jos ette halua... koska täällä on tisseistä tarttuvia käsiä, niin... pistäkää siitäkin kommenttia. Toivottavasti tykkäsitte. Se olisi more yes.